Mä oon Minja Koskela. Mä olen monikulttuurisen koulun musiikin opettaja ja tutkija Arts Equal-hankkeessa. Mä teen väitöstutkimusta mun omasta opetuksesta, koska mä haluan selvittää, millaisia tarpeita on sellaisella oppilasryhmällä, jonka oppilailla on toisistaan eriävät taustat. Lähtökohta tälle työlle on ajatus, että kun suomalainen yhteiskunta monikulttuuristuu, niin myös suomalainen koulu monikulttuuristuu. Sen takia koulua ei voida kehittää enää pelkästään valkoisten ja Suomessa syntyneiden lasten ja nuorten näkökulmasta. Mä haluan tällä mun työllä tuoda esiin, että ihan kuten ympäröivässä yhteiskunnassa, niin myös musiikin luokassa on monia kulttuureita, sukupuolia, etnisyyksiä, seksuaalisuuksia ja muita erontekoja, jotka tulee huomioida silloin, kun pyritään kohti tasa-arvoisempia käytäntöjä. Tämän tutkimuksen avulla mä tahdon olla mukana viitottamassa sellaista tietä, jota kulkemalla suomalaisesta musiikinopetuksesta voidaan saada entistä tasa-arvoisempaa.